10. joulukuuta. Kantakaa toistenne kuormia, ja niin te täytätte Kristuksen lain. Sillä jos joku luulee jotakin olevansa, vaikka ei ole mitään, niin hän pettää itseänsä. Mutta tutkikoon kukin omat tekonsa, ja silloin hänen kerskaamisensa on vain siinä, mitä hän itse on, ei siinä, mitä toinen on. Noin. Katsotaan, mitä löytyy tänään joulukalenterin luukusta tähän liittyen. Rukoile jonkun työkaverisi tai naapurisi puolesta 5 minuuttia. Meillä on elävä rukouksia kuuleva Jumala. Ja jokainen ihminen on tärkeä, Jumalan luoma ihme. Ja on tärkeää, että me rukoillaan niin niiden mukavien kavereiden kuin vähän hankalampienkin ihmisten puolesta. Sillä olipa meidän suhde tähän ihmiseen mikä tahansa, niin hänkin on Jeesuksessa kutsuttu pelastukseen. Ja ehkä jo tänä jouluna. Ja mehän ei tiedetä, mitä niiden vähän hankalampienkin ihmisten elämässä on tapahtunut, mitä me kohdataan arjessa ja minkä suuren vaikutuksen rukous voi tehdä heidän elämässään.